62. Postavljanje pitanja 1. Kysyä 1. Učiti. Opiskella. Uče li učenici puno? Opiskelevatko oppilaat paljon? Ne, uče malo. Eivät. He opiskelevat vähän. Pitati. Kysyä. Pitate li često učitelja? Kysyttekö te usein opettajalta? Ne, ja ga ne pitam često. Ei, en kysy opettajalta usein. Odgovoriti. Vastata. Odgovorite, molim vas. Vastatkaa, kiitos. Odgovaram. Minä vastaan. Raditi. Työskennellä. Radi li on upravo? Työskenteleekö hän juuri? Da, on upravo radi. Kyllä, hän työskentelee juuri. Dolaziti. Tulla. Dolaziteli. Tuletteko te? Da, dolazimo odmah. Kyllä. Tulemme kohta. Stanovati. Asua. Stanujete li u Berlinu? Asutteko te Berliinissä? Da, stanujem u Berlinu. Kyllä, asun Berliinissä.